Hyvää iltaa ja tervetuloa tähän Vartti parisuhde live-lähetykseen. Tietysti mitä kävi tänään? Tänään kävi silleen, että me oltiin koko perheen kanssa tuossa saunomassa, vedin kylpytakin päälle ja ajattelin, että nyt mä vaan chillaan tän illan. Ja vaimonkin lupasi oikein tehdä mulle kasvohoidon. Mulla on sovittu, että mä saan kerran viikossa kasvohoidon ja sitten vastapalveluksena mä hieron häntä. Mun mielestä erittäin hyvä diidi. Ja mä olin silleen, että ei vitsi, onko tänään vielä jotain? Oi niin, tänään on tämä Vartti parisuhteinen live-lähetys. Mutta oikeasti kiva päästä viettää teidän kanssa Vartti ja antaa jotain inspiraatiota, ideoita, ajatuksia parisuhteen kehittämiseen. Eli siitä on tässä kyse. Jos sulla on aikaisemmin nähty, mä oon Koppelomäen Ilkka. Yksi mun intohimo on parisuhteen kehittäminen. Mä oon myöskin tehnyt semmoisen videokurssin kuin Elämäsi parisuhde 2014 vuonna ja myöskin siitä asti järjestetty tuolla Uskolla innosto yrityksen alla päiväsuhteelle valmennusta, joka on sitten taas sillä idealla, että ollaan päivä parisuhteen kehittämisen teemassa. Mutta tänään tosiaan joka torstai Vartti parisuhteelle. Tänään aiheena on perusta tai pohja yhteiselle kommunikaatiolle, eli käydään läpi kommunikointiin liittyviä juttuja. Itse asiassa tämä kerta ja nyt seuraat 8 kertaa vielä, nämä kaikki teemat on tuolta Elämäsi parisuhden videokurssilta. Eli viimeksi puhuttiin tunneyhteydestä ja nyt puhutaan kommunikoinnista ja mennään niissä Elämäsi parisuhden teemoissa joka viikko nyt. Hyvä, mä katson, että ketä teitä on mukana täällä. Loistavaa, hei, tervetuloa mukaan. Saa osallistua yksin tai kumppanin kanssa ja saa myöskin jakaa sitten omia ajatuksia ja kommentteja. Pääasia on se, että otetaan tämä Vartti nyt tänne aiheelle ja sitten tämän jälkeen jutelkaa kanssa tästä aiheesta, varsinkin jos siinä on kumppani paikalla justiinsa nyt. Mutta kommunikointi, vitsi, miten siisti aihe. Eli silleen siisti aihe, että kun se kommunikointi sujuu parisuhteessa tai toisaalta missä tahansa ihmissuhteessa, niin se kyllä jeesaa ihan kaikkea ja mikään riita ei ole ongelma, kun kommunikointi sujuu. Mutta mä en tiedä, onko olemassa semmoista parisuhdetta, missä ei aina välillä rytisi sen kommunikoinnin kanssa. Ja ensinnäkin tämä niinku, haluan jotenkin niinku tuoda semmoisen rentouden ja helpotuksen, että jos ette aina ymmärrä toisianne, niin se on, niinku, se on ihan normaalia. Se on ihan äärettömän normaalia. Ja semmoinen niinku, koko se kommunikointijuttu, niin mä katson sitä siitä näkökulmasta. Ja tämä pohjautuu paljon siihen, miten mä oon niinku opiskellut paljon mielentoimintaa ja kommunikointia ja sieltä tullut myöskin näitä ajatuksia parisuhteen kehittämiseen. Mä katson siitä näkökulmasta, että kun, jos me halutaan jonkun kanssa, ja tässä tapauksessa oman kumppanin kanssa, oikeasti kommunikoida hyvin. Että se viestintä toimisi todella hyvin sen toisen ihmisen kanssa. Niin se on semmoista, voisi sanoa, että jatkuvaa opettelua, opiskelua siitä, että opetellaan sitä yhteistä kieltä. Ja voi olla paljon haasteellisempaa. Mä en itse asiassa koskaan ollut suhteessa jonkun ihmisen kanssa, joka puhuisi totaalisesti eri kieltä, mutta tiedän paljon sellaisia ihmisiä, jotka on sellaisessa suhteessa, missä todennäköisesti kommunikointi menee vielä ihan omalle asteelleen, kun puhutaan eri kieltä, ja todennäköisesti, jos puhutaan eri kieltä, niin silloin ollaan myöskin eri kulttuureista. Ja silloin, kun ollaan eri kulttuureista, niin siinä on vielä omat juttunsa. Eli silloin sen yhteisen kielen opettelemiseen on, voisi sanoa, että vielä pidempi matka. Se ei ole siis mitään mahdotonta, siihen on vaan pidempi matka. Ja nyt jos ajatellaan, että jos te olette kaksi ihmistä, jotka puhuu samaa kieltä nimeltä suomi, niin eikö vaan, se on aika paljon helpompaa, kun jos te puhuisitte eri kieltä äidinkielenä ja tulisitte eri kulttuureista. Mutta silti, vaikka puhuttaisiin samaa kieltä nimeltä suomi, niin siinä on ihan äärettömän paljon opeteltavaa, että löydetään siinä suomen kielessä se yhteinen kieli. Voi olla, että niinku, no, jos mennään niinku ihan tälleen kielellisesti, pelkästään se, että jos te olette niinku eri puolilta Suomeen, niin eri puolilta Suomeen puhutaan vähän eri tavalla, käytetään eri sanoja. Ja myöskin eri perheissä
kommunikoidaan eri tavalla ja eri asiat merkitsee erilaisia juttuja. Myöskin, jos otetaan kommunikointi, ei pelkästään tämä sanallinen kommunikointi, mutta myöskin koskettaminen. Niin jokaisella on niin kuin perhetaustat erilaiset. On eri tavalla kommunikointi kosketuksella. Jossakin perheessä ei välttämättä ole minkäännäköistä kosketuskommunikointia. Joissakin perheissä ei varsinaisesti puhuta mistään asioista. Voihan tulla siis hyvin erilaisista taustoista. Ja nyt siis mä ajattelen, että se kommunikoinnin tärkeä perusta on ensinnäkin se halu ymmärtää sitä, että miten se toinen ihminen tykkää puhua ja kommunikoida asioista. Ja myöskin se pohja on paljon sitä, että sä opetat sille toiselle ihmiselle sitä, että miten sinä kommunikoit asioita ja miten sinä tykkäät ymmärtää niin kuin, asioita ja niin kuin, miten sä tykkäät tehdä sen kommunikoinnin. Eli siis kumpaakin. Innostus, halu oppia siitä toisen kommunikoinnista ja myöskin itse jollakin tavalla jakaa, kertoa siitä, että miten se sinun kommunikointi toimii. Ja kun viimeisessä puhuttiin tunneyhteydestä, niin kommunikointi on merkittävä väline siihen, että millä me pystytään rakentaa sitä yhteyttä. Ja sitten toisaalta, jos ei ole yhteyttä, niin siitä kommunikoinnistakaan ei oikein mennä tulla mitään. Silloin monesti siis, jos on joku riitatilanne ja se yhteys on katkennut, niin eikö vaan, kumpikin on vähän niin kuin semmoisessa ikävässä tunnetilassa, niin ei sitä kommunikoinnista mennä tulla yhtään mitään. Ja sillä se ei välttämättä ole se hetki jutella niin kuin mistään. Voi olla, että ekaksi pitää rakentaa se yhteys. Ja sen takia se edellinen aihe on tärkeä, että ekaksi jollakin tavalla rakennetaan yhteys. Niin kuin mä kerroin, että meidän se yhteys usein rakennetaan sillä, että halataan. Ja sitten sen jälkeen kommunikoidaan. No esimerkiksi tässä on meidän kommunikoinnin ero mun ja minun vaimon kanssa. Että usein jos on esimerkiksi tämmöinen niin kuin pattitilanne tai riitatilanne, mä tykkäisin jutella siitä aiheesta vaikka ja kuinka paljon käydä sitä monesta suunnasta ja oppia. Ja sitten hän ei ainakaan sillä hetkellä. Musta olisi kiva tehdä saman tien, mutta hän voi haluta sen tehdä myöhemmin tai jossakin vaiheessa tai niin kuin siirretään se johonkin eteenpäin. No tämä on siis mulle ollut tärkeä oppia, että okei, mä yleensä hengitän näissä tilanteissa, mä oon opetellut hengittämään näissä tilanteissa, että okei, mä juttelen vaikka omassa mielessä näistä asioista ja sitten me jutellaan yhdessä myöhemmin niistä jutuista. Eli yksi asia, mitä voitte kiinnittää toistenne kommunikointiin on se, että missä hetkissä tykätään jutella mistäkin asioista. Tarkoittaa myös sitä, että toisella saattaa olla ihan valtava into vaikka työpäivän jälkeen tai päivän jälkeen jakaa toiselle kaikkia yksityiskohtaisia juttuja päivästä ja kertoa, että mitä kaikki on tapahtunut. Mutta toiselle se ei välttämättä ole semmoinen hetki, milloin haluaisi kuunnella niitä tai jakaa niitä asioita. Ja tästä päästään siis siihen, että usein me ihmiset ajatellaan, että kun minä toimin näin, niin se toinenkin toimii ikään kuin samalla tavalla. Saatteko kiinni? Eli siis silleen, että jos sä esimerkiksi tykkäät päivän jälkeen jakaa niitä kaikkia yksityiskohtia sun päivästä, niin sä ikään kuin oletat, että se toinen tykkäisi tehdä samalla tavalla. Ja niin kun, jos sä oot jo huomannut tänne, no ei se meekään niin. Mä jossakin vaiheessa huomasin sen, että ei vitsi me ihmiset olla erilaisia. Ja se on oikeastaan siisti, miten erilaisia me ollaan. Ja kuitenkin parisuhteessakin on tärkeää, että siellä löydetään samanlaisuudet. Mutta niin kun on tärkeää, että sä huomaat, että mikä siinä on teillä erilaista ja mikä on teillä samanlaista, jotta sitä kommunikoinnistakin voi tulla sujuvampaa ja parempaa. Ja käydään joitakin muitakin juttuja vielä läpi, että mihin kiinnittää huomiota. Eli ihan toi oli siis yksi näistä asioista, kiinnittää, että mistä asioista tykkää jutella milloinkin. No sitten toinen, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota, niin on se, että kun toinen, näin erityisesti sellaisessa tilanteessa, kun tuntuu, että te ette ymmärrä toisiaan, niin niissä tilanteissa jollakin tavalla harjoitella ottaa selvää, että mitä se toinen tarkoittaa. Ja tämä voi olla siis, mä voisin ottaa monenlaisia tilanteita nyt esimerkiksi, mutta otetaan siis silleen, että jos te olette puhunut jostakin asiasta ja sä et ole varsinaisesti ymmärtänyt sitä asiaa, niin sun on hyvä kysyä, että mitä sä oot tarkoittanut
Niin kuin, että mitä sä, rakas, tarkoitit tuolla asialla, mistä sä kerrot, koska mä en oikein ymmärtänyt sitä. Tää voi olla myöskin niin, että tämmönen lause on jäänyt siis vahvasti mun päähän, että se kommunikoinnin tavallaan se voima tai miten se kommunikointi toimii, niin se on aina sen aikaansaamassa vasteessa. Eli toisin sanoen, että saako kommunikointi aikaan sen, mitä sinä haluaisit sillä saada aikaan. Ja tämä liittyy näihin samanlaisiin tilanteisiin, että missä ei välttämättä ehkä ymmärretä toisiamme niin kuin semmoisella tavalla. Esimerkkinä niin kuin se, että jos sä vaikka pyydät toista tekee jotain, ja sä huomaat, että sä joudut pyytämään monta kertaa, mutta toinen ei siltikään toimi sen mukaan, mitä sä pyydät, niin sun kannattaa ottaa selvää, että mistä se johtuu, että näin on. Koska se toinen ei todennäköisesti tee sitä tahallaan, mutta hän ei ehkä ymmärrä sitä tapaa, millä sinä pyydät häntä tekemään sen jonkun asian X. Ja tästä on siis hyvä merkki se, että jos se toinen toimii, niin siinä on joku tavallaan, että miten hän ei ymmärrä. Näistä pyytämistä tulee mieleen, että opin tämmöisen asian jokin aika sitten. Tämä oli meidän edellinen päivä suhteelle valmennus. Siellä oli Kaunismäen Sonja puhumassa ja hän sanoi siitä, että kun nainen pyytää jotain, niin nainen toivoo, että mies toimisi heti. Ja se oli mulle silleen, wow. No nyt mä ymmärrän, miten tää menee kotonakin. Et siis silleen, että mä saatan olla tekemässä itse jotain muuta ja vaimo pyytää, että voisit sä käydä hoitaa tän asian. Ja sit mä niinku odotan hetken aikaa tai teen jonkun oman asian loppuun. Mä oon jo heti huutanut, että joo mä hoidan, no hätää, mä hoidan. Ja sit hän lähtee itse tekemään sitä. Mä mitä ihmettä, että mä lupasin tehdä ton. Sanoin, että no ei näyttänyt siltä ja sit hän lähti tekemään sitä. Ja tää oli siis iso tämmönen kommunikoinnin juttu kanssa, minkä itse ymmärsin. Että okei, että siinä on eroa, miten me niin kun ehkä miehet, naiset, mutta yleensä ihmiset kommunikoidaan asioista. Ja minkälainen odotus meillä on siihen omaan kommunikointiin. Kaikki tämmöisiä hassuja tilanteita, mitä tulee vastaan, niitä kannattaa yhdessä selvittää, että mitä ne tarkoittaa ja niin kun, miten sitä voisi jollakin tavalla kehittää tai parantaa tai ymmärtää paremmin. Sama sitten tämmöiseen niin kuin fyysiseen kommunikointiin liittyen koskettamiseen. Et niin kuin varmistaa se, että kosketatko sinä toista ihmistä semmoinen tavalla, kun hän tykkää koskettaa. Tarkoittaako se sinun, niin kuin, tai ehkä niin päin sanoen, että mitä se tarkoittaa sinun koskettaminen. Meillä jossakin vaiheessa käytiin tämmöistä aihetta läpi, että me oltiin annettu suukot ja sitten mä otaisin sanoa vielä, niin kuin, että tai jompikumpi oli siinä, että ei sanonut, että rakastaa toista. Ja sitten juteltiin sen jälkeen sitä, että niin, että se tavallaan sisältyy se kaikki, minä rakastan sinua jo siihen suudelmaan. Toisella siis se, että toinen vaikka halaa, niin se saattaakin sillä halauksella kertoa jo ihan hirveän määrän asioita. Mutta toiselle se halaus ei välttämättä kommunikoinnillisesti tarkoita samaa asiaa tai suukko. Tai tämmöinen niin kuin kommunikoinnin juttu kanssa ymmärtää, että mikä tarkoittaa mitäkin. Et jos me ollaan vaimon kanssa, jutellaan tosi kivoja juttuja vaikka sängyssä illalla viimeiseksi, ja sitten yhtäkkiä kääntyy ja kääntää mulle selän. Niin mulla oli aluksi se, että mitä ihmettä, että mikä sille tuli, että minkä takia se nyt niin kuin käänti mulle selän. Ja sitten mä kysyin, että mikä tää on, että mua vaivaa ihan hirveästi. Mut tuli todella yksinäinen ja tylsä olo, kun sä käänsit mulle vaan selän. Ja sitten hän sanoi, että ei, kun minä haluan, että sinä otat minusta kiinni ja minulla on ihana turvallinen olla, kun sinä otat niin kuin takapäin kiinni, siis niin kuin mennään tämmöiseen lusikka-asentoon. Ja sitten mä olisin, että okei, no mutta se sopii mulle oikein hyvin. Eli jälleen kerran se tilanne aukesi siitä, kun juteltiin siitä, että mikä siinä tilanteessa tarkoitti mitäkin. Eli nyt tässä olisi monta asiaa, mihin te voitte kiinnittää huomiota, nostanut tässä niitä tässä tämän liven aikana. Mutta oikeastaan niinku semmoinen yhdistävä asia, että niinku, miten voi harjoitella sitä, niin on se, että just niissä tilanteissa, kun huomaatte sitä oikeastaan ymmärrystä ole, niin
jos se on semmoinen tilanne, jos ei ole ymmärrystä ja tunne on vähän silleen, että nyt ei kiinnosta jutella, niin se ei ehkä ole se hetki, kun kysyä niistä, että voi sitten myöhemmin kysyä jollain sopivalla neutraalilla hetkellä. Hei muuten, muistatko sen tilanteen, kun meillä oli tämmöinen juttu? Et mitä se tarkoittaa, kun sä sanot näin aina, tai kun sä elehdit näin, tai sä näytät semmoista ilmettä? Mitä sä oikein tarkoitat sillä? Jollakin tavalla lisätä sitä ymmärrystä sitä toisen kommunikoinnista. Ja vastaavasti sä voit itse kertoa, että hei, aina kun mä sanon näin, niin se viesti ei tunnu menevän perille sulle. Niin, tai tuntuu, että sä et reagoi siihen semmoisella tavalla, kun mä ajattelen, että mä kosketan sua vaikka niin kun sun päähän ja mä haluan sillä kertoa, että mä välitän susta ihan älyttömän paljon, mutta sä aina jotenkin vaan tuhaat ja lähdet pois. Niin kun, että sä et ehkä ymmärrä, että mä tarkoitan sillä, että mä rakastan sua ja että mä välitän susta tosi paljon. Niin siis avaat niitä juttuja sille toiselle. Sen lisäksi semmoinen yksinkertainen harjoitus, minkä voisitte tehdä, niin on se, että kertoo, että mitä siinä toisen puheessa, kommunikoinnissa on semmoista, mitä sinä arvostat tosi paljon. Toisen tavassa kommunikoida. Ja voisitte toiselle kertoa, että mitkä on niitä hyviä juttuja, mitä arvostatte. Hyvä. Katsotaan, teillä on jotain kommentteja ja katsotaan niihin. Saan myös kertoa, että minkälainen live tämä oli, nimittäin vartti alkaa olemaan takana ja haluan päästä teidät juttelemaan. Ramanda laittoi tuolta kommunikaanti, niin tärkeä taitetaan harjoitella prosessimenossa. Ja siis tämä on nimenomaan semmoista, että tätä saa harjoitella todennäköisesti koko loppuelämä. Ja mä koen niin, että varmaan jokaisessa ihmissuhteessa, mutta erityisesti parisuhteessa kommunikointi on semmoista, mitä pitää harjoitella uudestaan ja uudestaan. Että se ei riitä, että sä oot suhteen alussa löytänyt sen yhteisen kielen, vaan sitä pitää todennäköisesti opetella uudestaan sen suhteen matka-aikana. Mutta hei, toivottavasti teillä oli kiva live vartti parisuhteelle. Jos haluatte nähdä niitä edellisiä live-lähetyksiä, ne löytyy tallenteena täällä Uskalla innosto IGTVstä. Ja sitten sen lisäksi ne löytyy mun henkilökohtaiselta YouTube-kanavalta, eli Ilkka Koppelamäki YouTube-kanavalta. Eli sieltä voi käydä katsoa vanhoja. Muutenkin YouTubesta löytyy muita mun parisuuden aiheisiin videoita. Ja jos tykkäätte tästä aiheesta, otetaan vartti parisuhteelle ja parisuhteen kehittämiselle, niin oot tervetullut myöskin tsekkaamaan meidän päiväsuhteelle valmennuksen, joka on siis sillä idealla, että otetaan päivä parisuhteen kehittämiselle. Se on semmoinen erikoistreffipäivä, ei mikään tavallinen treffipäivä, jossa vaan hengataan ja ehkä vietään kivaa aikaa, vaan siellä keskitytään erityisesti sitten viemään eteenpäin sitä parisuhdetta. Hyvä, katsotaan. Hei, kiitos peukusta ja kiitoksista ja kiitos, hyvä live taas, mukava kuulla. Nähdään taas ensi viikolla ja tosiaan ensi viikolla taas uusi aihe. Mennään niillä Elämäsi parisuhden videokurssin aiheella. Myöskin sen voit tsekata, Elämäsi parisuhde löytyy meidän sivuilta. Hienoa. Mutta hei, mukavaa iltaa. Mä lähden tästä kasvohoitoa vaimon luokse ja sitten hän saa hiernä. Ei meillä on täällä sellainen parisuhdeilta tiedossa. Kaikkea parasta teidän ja sinun ilta. Moikka!